Moi vaan siellä. Mä ajattelin tehdä nopein videon tästä näin, että että kuinka saada gainata nopeaa attack strenaa XPtä, mitä combat XPtä sä nyt haluutkaan. Niin se on helppoa, eli basically rock rabbit, eli pitääkö näyttää tässä karttaa? Eli siinä on kartta, katsotaan. Tuolla, rellekassa, tossa noin. Niin, se on siellä, niin se on jossain tossa noin. Ja tänne kannattaa tulla kombattia kehittää. Mä oon aika lailla kombattia saanut ja joo. Rangeja kannattaa kehittää täällä ja ihan mitä tahansa täällä kannattaa kehittää. Ja mä tulin tänne silleen, että mä travellasin eka tonne Karamialle ja sieltä Ardyyn ja sitten mä kävelin sieltä Ardystä tänne näin ja kesti tosiaan vähän aikaa. Mutta tämä oli nyt eka tämmönen kuide. Ja muuten, eli täällä kannattaa varoa, kun sä oot täällä näin, niin täällä on vähän kaikenlaista populaa, niin noita hobogoblineet, niin ne on ainakin tappoi mut jo kerran, niin varokaa semmosia. Eli joo. Goodbye.